Huomenta. Nyt on siellä lehtijuttu. Lehtijuttu, tuota, ne pystyy netistä lukemaan. Se Kiuruvesi-lehteen tuli jo. Minä aloitan teille linkin siihen, niin voitte sieltä katsoa. Katsoa jutun verkkokalastuksesta, että mitä sillä pottukoira on turissa. Mutta ei tässä tämän kummasempia. Jatketaan aamu hommia ja työhommin kohta. Ei muuta kuin näin kuvia tunnelmia.